Huomenta. Nödlingen. Hyvin nukuttu yö. Sateinen, semisateinen aamu 5 aikaa heräilty, niin vettä tuli kuin Esterin. Mut nyt ei satais. Ja nyt kun lähdetään tästä ailemaan, niin toivon mukaan kerätään pois sateen alta. No, jos sataa, niin ei ole mitään ihan hirveä uutta tälle reissulle. Nödlingissä ihan mukava gasthouse. Tämmönen 2 jo saatiin tästä näin ja sitten oli ihan mojava aamupala. Ja illalla käytiin sinne syömässä ja katsottiin jääkiekkoa, mikä meni päin persettä toki, mutta sellaista välillä on. Seppo, millä mielellä Seppo tänään maantielle? Hyvällä mielellä hypäytynyt, pitää katsella apteekista jotakin voidetta noihin jalakuihin. Hyvä fiilis. Hyvä. Hevoslinimenttiä koipii sitten illaksi, niin jaksaa vielä pari päivää puristaa. Ne vuohiset kipiäksi tulee kuin hevonen. Missä? Tänne. Hyvä. No niin, miltäs tuntuu? Hengenahdistuksen mäki. Ollaan kiipeämässä Nödlingin tuomiokirkon torniin. Olemme päässeet jo 55 metriin. Tää on mukavaa, täytyy toivoa, että tänään ei ihan hirveän pitkiä nousuja tuu. Tai sitten otetaan tää sillä lailla, että tää on vähän niinku reisien lämmittelyä tätä päivää varten. Ai. Noin. Nyt päästiin torniin. Täältähän näkee melkein sinne edelliseen kylään, mistä tultiin. Ja niin näkeekin. Elikkä tultiinko me niinku tuolta? Juu, tai oikeastaan jostain sieltä me tultiin. Tuolta me kierrettiin tuolta tulemaan. Joo. Me jatketaan tänne. Tonne. Tonne joo, ja tänne päin me lähdetään. Tuolla tuosta portista pullautetaan ulos tuolla. Ja mä luulen, että se on sitten jossain tuolla se seuraava kaupunki jo. No, oliko tää nyt vaivan väärti kiivetä tänne? Näkymät on hulppia. Näkee tämän kaupungin Eli tää on joku vanha linnoitus.
Nyt mennään sisään tänne näin. Hyvin erityyppinen kirkko kuin ne aikaisemmat kirkot. Jaha, ja taisi olla metsässä. Schillingfürst 3 kilometriä. Rotberg und Tauba. Kilsaa sinne tähdätään ja siellä pistetään päätyynyä tänään. Haastava päivä alkaa kääntymään pikkuhiljaa ajamisen kohdalta. Loppua kohde. Se oli 7 kilometriä tuohon Rothenburgiin, mihin ollaan menossa yöksi. Ja aivan upeeta asfalttia taas täällä. Mitä pitkin ajellaan tässä peltojen keskellä. Päivä on ollut kyllä tähän asti haastavi. Tässä on ollut oikeasti aika paljon mettäreittiä ja sitten eilisten sateiden takia aika paljon hiekkateillä nyt ajettiin, niin ne oli pirullisen pehmeitä. Joo. Siellä on haikaran pesä. Ihan rakennettu sellainen. On kyllä oikein viehättävä paikka.
Linnut laulaa ja koski kohisee. Kyllä. Voisiko kauniimpaa lauantai-aamua olla? Edessä retken viimeinen etappi kohti Würzburgia. Jasso, ja täällä ollaan käyty hakemassa vähän tankkausta. Aika lämmin päivä, otettiin pikkasen espresso macchiato ja pari pulloa vettä. Vodkaa. Vodkaa. Pari pulloa otettiin vodkaa ja reppu täyteen olutta. Kyllä. Ja makkaraa, ja nyt me Tämähän on suorasta. loppumatka reissataan oluen ja makkaran merkissä. Kyllä, kyllä. Mä puhun sontaa vaan. Meillä on ollut aivan terveelliset elämäntavat lukuun ottamatta tätä minun tupakointiharrastusta, mutta tehkääpä 60 juopot tupakoitsijat samaa temppua kuin minä, niin ottaa kovia jätkiä. No niin. Nyt matkan viimeinen etappi on virallisesti alkanut. Me tehtiin pikkasen muutoksia suunnitelmiin tuossa Kreglingenissä. Oikaistiin reittiä sillä lailla, että matka-aika lyhentyy puoleen. Eli me lähdettiin nyt suorinta reittiä ajelemaan kohti Würzburgia. Me tultiin siihen tulokseen, että siellä on nyt sellaista nähtävää, että siellä voi niinku viettää vähän aikaakin, niin nyt sitten ajellaan. Tonne jää muutama kaupunki tonne sivulle, mitä ei päästy nyt näkemään, mutta sanotaan näin, että jos me oltais siis läpi ajettu, niin ei niistä ihan hirveästi käteen olisi jäänyt. Nyt kun mennään Würzburgiin, niin siellä me saadaan ihailla Wiesbadenlinna ja Marienbergin sillat ja kaikki mahdolliset nähtävyydet, mitä siellä nyt löytyy, että panostetaan näin niin oikeesti nyt sitten siihen. Jos on 2,5 tuntia ajettavaa 44 kilometriä. Katsotaan. Eli jossain vaiheessa pitäisi olla todella jyrkkä mäki edessä, että missä vaiheessa, niin sitä odotetaan sitten innolla. Palataan. Kyllä löytyi viimeisen päälle komia unikkopelto. Keskusteltiin oikein isändän kanssa. Se pysähtyi traktorilla tuohon viereen ja kertoi, että ne on hänen peltojansa ja leipäteollisuuteen menee siemenet sieltä.
siinä oli isänä kulkupelikin. Oliko massikka? En osaa sanoa, ei tullut katsottua. Maalissa ollaan, Seppo. Nyt on saavuttu tänne käyty suihkussa. Pari olutta ja sitten vähän tuollaista paikallista herkkuruokaa nimeltä se pizza. Minä söin itse döneriä. No, mikä fiilis? Helvetin hyvä fiilis ja nyt tuntuu siltä, että tänä iltana ei kauhean jaksa, että otetaan pienet oluet tässä ja nukutaan pitkä yö ja huomenna meillä on sitten olla ihan uusia poikia. Että Kyllä. Helvetin hyvä. Yli 400 kilometriä polettu ja... Kyllä. Huomenna tutustutaan Würzburgin linnaan, Piispan linnaan ja sitten tossa on jonkunnäköinen toinen linna ja katsellaan vähän niinku tosiaan minkäs näköisiä nämä maailmankuulut kohteet täällä on ja sitten joskus puolen päivän jälkeen hypätään bussiin ja suhautetaan silloin Frankfurtiin ja sitten ihmetelläänkin sitä Frankkia silloin. Frankfurt. Kurkataan vielä kuule tästä ikkunasta ulos, niin nähdään, että missä me ollaan. Me ollaan oikein viimeisen päälle upeissa maisemissa. Tuosta baarista, mikä tuossa alhaalla näkyy, niin siinä piti käydä kirjautumassa sisään tähän hotelliin ja se on tänne, että on tämmönen huoneistohotelli tämmöiselle baarikadun varrella, että varmaan aika rauhalliset yöunet tulee olemaan, mutta ihan oma moka, kun otit kun halvalla sait, niin sit se menee just tolleen noin. Valmistaudutaan maratoniin. Sepon kanssa jätettiin tänä vuonna välistä se, että ehkä sitten ensi vuonna. No niin, nyt mennään tässä siunattua siltaa Mainjoen yli. En tiedä, olikohan siinä idea siinä siunaamisessa se, että se varmasti pysyy kasassa.
Ja näin Sepon kanssa kiivettiin tänne linnalle, komealle linnalle tänne Kukkulan päälle, mutta nyt on niin tiukka aikataulu, että me ei tänne kerätäkään jäämään. Esitetään bussista muuten. Jäämään niin kuin ihmettelee. Me luultavasti käveltiin maan kaikkein pisintä mahdollista kiertoreittiä, mutta se on sellaista aina välillä. Nyt on se kipuli nähtyä tästä linnasta. Kyllä. Ja portaita. Sanotaan, että runnellulle reisille niin tämä oli oikein mukava lämmittely. Palauttava treeni käydä tuolla ylhäällä. Kyllä virkisti. Välillä tuntuu tulevat lakkiin. No joo.